No niin, heipä hei taas kaikki katselijat siellä ruudun toisella puolella. On aika jatkaa Lego Star Wars The Complete Saga siitä, mihin viimeksi jäätiin. Mikäs nyt on? Se on toi kakkosepisodin. Oliko se kolmos chapteri? En muista, mutta joku sellainen se kai oli. Vähän kestää taas tämä jostain syystä. Noin, nyt lähti näin. Lagi vähän. Noin, nyt ei lagi vähän vielä, mutta ei se nyt enää. Attack of the Clones. Siitä näin. Ja nyt ei taas kauhean fightti käyntiin. Noin, mennään äkkiä sinne kolmas chapteriin. Droid Factory. Selvä. Episode 2, Attack of the Clones. Attack, joo, on se of the Clones. Tulee vähän pysähty sitä kuva. Hallo, noniin. Droid Factory. Obi-Wan Kenobi has tracked the bounty hunter Jango Fett to the planet of Geonosis. This rocky world, known for its droid production factories, formed the base of operations for the separatist movement. While Anakin Skywalker guards Senator Padme Amidala, Obi-Wan lands his Jedi starfighter on the planet's surface. Okidoki. Joo, siellä me lennellään, siitä mennään välistä noin hienosti. Joo, siellä on toi. Mitä toi täällä tekee? Onks se Anakin niin se pomo täällä? Oliks se Anakinin pomo? Näytti ihan ainakin. Siitä tutkaa käytetään vähän. Siellä onks toi sit niinku, kukas toi jo? Siinä oli Obi-Wan ja... Ei ton Padme, ei kun Anakin siis ja Padme, joo. Joo niin, niin joo, kun Obi-Wan on tässä toi iso mies. Joo, siellä vähän toistellaan. Lähdetään apuun. Näyttää joltain Saturnukselta tämä. Se on aika jännä juttu, kun tota... Tosi alus lukee aina, että... jotain, mitä se oli, long time ago in a galaxy far far away. Niin, että vaikka kuinka aika sitten, niin miksei sit nykyään ole tollasia jedejä ja lasermiakkoja ja... Miksei nykyään asuta eri planeetoissa ja sellainen, jos se oli kerta monta vuosisataa sitten tämä on tapahtunut. Se on kanssa sellainen, mikä vähän välillä voi ihmetyttää. Siitä niin, missäs me nyt olemme edes. Sytytetään vähän valoja, että näemme. Siinä on taas näitä Anakinin pommoja, mutta en nyt ainakaan näytä niiltä enää. Niillä ottaa tommoista outoa mälliä, mitä ne ampuu noista niitä aseista. Kuuluu sen kahden blöm blöm blöm. Tää mälliä ne sieltä ampuu. Pistoolista ampuvat mälliä. Onko pistoolisi ladattu? Heidän ainakin on. Sieltä tulee ladatuilla pistoleilla mälliä. Suihkuttelevat meitä päin. No siitä noin. Ei saatu mitään palkintoa, vaikka kaikki ovet aukastiinkin. Tai siis valot sytytettiin. Onks toi Padme? On. Ui ui, nyt toi menee. Pitäisi mennä. Ilmeisesti. Jos Padmekin meni, niin kyllä mekin menemme. Tää näette siis niinku virkausta menee vaan tälleen. Joo jaa, ne tos me mennään rikkisos. No niin, mennään säkkiä alta, ettei liiskaannuta. Ettei meistä tule lättäjalkoja. Mitäs nyt? Hei hei! Ai, siellä on takaa joku. Pitäisikö tää näin niinku ovi saada jotenkin? Eiku hetken, tää pääsee vai? Eiku ei tuo pääsee. Eiku tossa on tämmönen force. Eiku vähän... Otetaanko se? Ei se voi sitä forcea tätä. Hetkinen nyt. Nyt kyllä tuli tenkkapo. Aa, me päästään läpi sit. Miksen mä nyt sitä heti voinu... Täällä tajuta. Voi vitsi. Tässä näkee... Ui, ui, kun oli, ui, ui. Älä nyt mitään, mä osusin siihen reunaan vaan.
Huhhuh. Siitä näin, otas sitä toi. Ei saatana. Oho, sieltä on R2-T2. Oho, en mä sitä halunnut vetää ku... No, siitä, bye bye. Bye bye. Siitä toi noi vippuu tolleen noi tuuletin. Saatiks me se Artu? Joo, saatiin. Tuolla olisi joku ovi, mihin tarvittiin Artu D2, mutta en mä jätäksä sitä käydä kattomassa. No voi helvetti tota Artuuta, kun tippuisi. Pääsihän se tänne. Eiku heti toi, mä oon sanonut, no mitä se tekee? Paijö toi Artu, eiku pääsikö noissa hienosti leijumaan? Joo. Arvelinkin vähän. Stormaan tänne. Jep. Tartetaan vähän patchmia. Replay mode means you can go back and play complete level. Joo, tiesin ton. Hetkinen nyt. Eikö tänne pitänytkään tulla vielä? Ilmeisesti ei. Hypätäis Artuilla tonne toiselle puolelle. Siitä näin. Jos hän sitten pitääks... Mitä sitten? Mä en voi siitäkään mitään tota... Hetkinen. Oliks tääs mitään mitä Padme... Ei toikaan kerro mitään ihmeellistä. No ei tonnekaan pääse. Ei. Kiljahtaa vaan tolle. Elä nyt te tipu sinne. No ei! No niin. Mä en tonnekaan yllä varmaan. No koitetaan tuolla... Anakinilla. Pääseekö mä tota... Jotenkin tonne. Täällä pääseekö mä Artuun D2lla tänne. Aa, pääsen. Yltä... Jessyys. Sitten saaks mä noit tuottaa tän hienolla sähköiskulla. Ei, no mitään. Pääsetäänkö mä taas mennä eteenpäin tonne. Yltä. Taas loppu tosiaan bensa, jos... Ei! Mitä nyt sitten? Okei, ei auta mikään. En mä tuossa mitään, toi tuossa ainakin palikka se voisi tuoda, mutta kun ei Artu osaa mitään asetta käyttää. Elikkä täällä ei oo mitään. Hoi hoi, mitäs sitten? Tänne jotenkin pitäis päästä. Pitäisikö tänne edes tulla? Käydäs kattomas nyt tuo tota... Vähän tänne taaksepäin, mitään niin... Pääsikö näistä taaksepäin? Pääsin. Oliks täällä jotain, niinku mitä piti tehdä vielä? Pitiks mun ees tulla tänne? Käydäs kattomassa R2-D2 se ovi, se mikä tuolla oli aikaisemmin. Josko sinne pitäisi mennä? Siitä oli näin, siitä oli näin. Siitä toi tosta näin. Mitä se nyt sitten tekee? Ei mitään. Hei, tää ei oo kivaa. Otas tommonen nopeempi äijä. Eiks täällä oo mitään? Ei tonnekaan varmaan kyllä. Siinä tarvitsee ottaa pientä äijä, että pääsee sinne alas. En mä nyt tonnekaan yllä. Vai pitäisikö se tyyltä... Jaa, Artu pysäytti nää. Okei, hei, tässä on tällaisia tasanteja. Joo. Hetkinen. Ne on tällaisia, ne ilmestyy. No niin, päästiin vähän eteenpäin. Ota sinä tuosta. No. No vitsi, nää on vaikeeta. No, ota se pyöritelläs vähän. Ei sieltä tullu mitään kivaa. No, saatana. No mitä se nyt menee kiinni muun enää edestä? Mitä se nyt menee kiinni? No äkkiä nyt siitä. No ei. Sitä ennen. No elä nyt. Onkos toi forsaa vielä? Nyt steady. Sitten tonne ylös. Näin! Joo, siitä näin toi vielä. Tuolla mitä täällä on kiva. Toi varmaan pääseks tosta näin yli tänne. Ei pääse. Eiks täälläkään sit ollu mitään kiva? Ei kai. Pääseks tosta? Joo, siitä ei pääse mihinkään. No mitä se nyt osu? Mihin se osu?
Anakin on vielä vasta nuori mies, niin ei osaa vielä tällaisia kaikkia temppuja, mitä normaali jedit osaavat. Kyllä musta varmaan täytyy täällä jotain tehdä. En vaan keksi mitä. Jos mä menisin tonne täällä, niin jos mä saisin jedin tai ton noin sen tyypin tänne, niin mä pystyisin hyppää ton toisen puolelle, mutta kun mä en saa sitä mitenkään. Hei, voiko tuohon ampua? No jes! Hitsi, mä oon tyhmä. Oi voi, mä oon tyhmä. Nyt päästi vähän eteenpäin. Sati Obi-Wani vähän, ei Obi-Wani, kun Anakin vähän ylös. Tässä onakin nyt kuulottaa ääntä, että mitä se nyt siellä on? Hetkinen nyt. Pitäisikö sen... meidän täytyy varmaan mennä tuohon. Joo. Kyllä odotetaan sitä sitten takaisin sieltä. Sillä kai mä voin puhua jotain paskaa tässä. Kyllä hienot pumput on tuolla taustalla. Kyllä on. Joo, mennäs nyt kyti. Nonni. Tapetas toi tosta suoraan. Sitten hypätään tänne. Näin, se on yks tollanen. Ja sitä tuli... Ai, sattus. Noin, siitä toi. Siitä tyhjätään toi. Tänne tarvitsee Arduuta. Mä otas sitä sydän... Uukin, mä otas noin. Toinen sydän... Siitä ei tehny sitä ilmaa jutska pomppua. Okei, Arduuta tarvitaan tänne sitten. Mennäs tästä tänne. Siinä on joku tollanen, mitä tarvitsee ottaa taimini, mitä sitä takanpäin. Tässä on se, mihin päästiin Artuunkaan, mutta ei päästy pidemmän. Joo, mennä sinne. Ylöspäin, nööns, mennä sinne. Näin. Artu ääni kuuluu jostain, missä se sit on? Sitten tuhotaan nämä kaikki laatikot. Senkin tarvitsee Artuuta. Miten mä saan sen Artuun tänne? Hetkinen. Okei, nyt mun soi puhelin, niin sori pikku hetki.